Tervetuloa Iltakirkkoon. Meitä on täällä tänään paikalla Noora, Margit, Tuomo, Joona ja Tuomas. Ja minä olen Niina. Aloitamme tekemällä yhdessä ristinmerkin Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aloitamme laululla Tule Pyhä Henki. Tämän viikon helluntai-viikon evankeliumin teksti on Johanneksen evankeliumin luvusta 14. Jeesus sanoi: "Jos te rakastatte minua, te noudatatte minun käskyjäni. Minä käännyn Isän puoleen ja hän antaa teille toisen puolustajan, joka on kanssanne ikuisesti. Tämä puolustaja on totuuden henki. Maailma ei voi henkeä saada, sillä maailma ei näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy luonanne ja on teissä. En minä jätä teitä orvoiksi, vaan tulen luoksenne. Vielä vähän aikaa, eikä maailma enää näe minua, mutta te näette, sillä minä elän ja tekin tulette elämään. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen Isässäni, ja että te olette minussa ja minä teissä. Joka on ottanut vastaan minun käskyni ja noudattaa niitä, se rakastaa minua. Ja minun Isäni rakastaa sitä, joka rakastaa minua. Ja häntä minäkin rakastan ja ilmaisen hänelle itseni." Isä, Poika ja Pyhä Henki, hengitän rakkauttasi, annan pois vihani. Hengitän hyväksyntääsi, annan pois hajaannukseni. Hengitän anteeksi antoasi, annan pois syyllisyyteni. Hengitän rauhaasi, annan pois levottomuuteni. Hengitän elämääsi, annan pois kielteisyyteni. Hengitän hellyyttäsi, annan pois kireyteni. Hengitän sinua, Jumala, annan itseni sinulle, Jumala. Aamen. Thank you.
rukoillaan yhdessä niin kuin Jeesus itse on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja pyydetään vielä yhdessä Herran siunausta me muodossa. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puolemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Viimeisenä lauluna Pyhän koskettu.